Näin kansanelämän tutkijan kannalta on sanottava, että valokuva ilmaisee esineen muodon, kuvaa tilanteen ja ympäristön, mutta se ei ilmaise tapahtuman tärkeintä osaa, sitä miten tämä tulos on saavutettu, siis sitä tekniikkaa, että miten työtä tehdään, miten veistetään, miten melotaan ja niin edelleen. Kaikki ympärillämme on tietysti tietyn työn tulosta. Mutta miten tähän tulokseen on päästy, niin se on vaan elokuvan sanottavissa. Me voimme valokuvata tuloksen ja eri vaiheitakin, miten siihen tullut, mutta ei sitä tärkeää, nimittäin sitä liikettä, mikä on vaiheesta toisen suoritettu. Ja siis se, jota jokaisen tekijän on opittava itse. Ja tämä on elokuvan ansio, että saa tämän esille. Ja kun ajattelemme tämän karun maan, Suomen erämaiden raivaamista viljelykseen elinkelpoiseksi alueeksi, niin meillä on museoissa näytteinä siitä on kirveet, on aatrat, jopa risukarhikin. On sirpit, viikatteet, kassarat, mutta miten niitä on käytetty ja miten on saatu nuo pellot aikaan. Meillä on vanhat kaskien pohjat, on ahot, on niityt, mutta miten niistä on otettu leipä ja särvin irti, niin sen me vaan saamme selville, mikäli voimme elokuvata entisaikaisia työmenetelmiä. Ja kun me sen huomaamme, niin arvostuksemme kohoaa ja ihailemme juuri sitä merkillistä, inhimillistä kekseliäisyyttä ja taitoa, millä tämä maa on alistettu viljelykseen noilla vaatimattomilla välineillä.